No niin, morjesta vaan kaikille. Se olisi Blitz PvPs täällä. Ja nyt pelataan Bullet Battle-tiimiä yhden kanavan omistajan kanssa. Kuvataan 2 videoa jokaisen kanssa. Katapultti. Tää on hieno. Katapultti. Ei villasta. Tehdään Goblastonasta. Juu. Tee sä se kauhan, niin mä teen sen. Tee joku pohja. Tai no mä teen pohjan nopea. Ottaa vähän iso. Tästä tulee kyllä iso katapultti, jos ei muuta. Mä en nyt muulle sitä estä. Mä yritän. Niin ja... Joo. Sen ääni pugaa. Vähän. Äänes pugas. Jöki. No niin, sitten mä... Hei, mitä sä teet? Hei, anna miten se voi. Että me niin sen ammutaan tästä kakkaa. Mä en ollenkaan tiedä, mitä mä nyt tässä sähellän, mutta no. No. Tästä tulee katapultti. Mä en edes tiedä, mitä sä teet, niin mä en voi... No niin. Viiku. YKVN. Viiku. Ja sun äänes pukaa taas. En tiedä, pukaako se netti vai ääni. En mä usko, että netti tyyppi. Liikkuu. Jaa. Mä katso mitä nää muut tekee täällä. Tulee ketään. Niin, siellä on ihmisiä. Joo. Katapultti. Ah. Joo. Joo, katapultti. Mä en oikein tiedä, miten me tehdään. Siellä on meidän katapultti. Joo, täydellinen. Joo, ja sori, jos tässä taustalla on ihmisiä. En voi asialla mitään. En oo kotona. Se näyttää hienolta. Ainakin melkein. Kuvataan varmaan... No vastaan sen äskepäs. Noniin. Niin. Niin nyt meillä on katapultti, hei. Mä en kyllä tiedä mitä nää tässä on, mutta no. Toi on liian pitkä, hei. Se on tällainen. Eikö tähän tulee tällaiset. Sitten tähän tulee. Näin. No nyt se näyttää ehkä katapultilta. En mä kyllä tiedä. Joo, ei me tällä mitään voiteta. Kyllä voitat. Usko pois niin. Mä keksin, hei. Mä keksin. Ei me kerätä tehdä tänne ihmistä. Kerätäänkö? Ei Joo, ei me kerätä. Se on netti pukata ääni itse asiassa. Mikä tee? Mä en tiedä yhtään, että mitä nää. Block of Iron. Jaa. Sitten mistäs partikkeleita? Mikä mä osaan puhua. Tällainen maa. No nyt on nätti maa. Tää oikein lentää tää katapultti. Hienosti lentää. Tai no miksi me laittaa tohon, kun laittaa tähän näin, kato näin.
Tällainen. Ympärille näin. Niin taas niinku pyramidikatapultti. Pyramidikatapultti. Pyramidi. Pyramidikatapultti. Joo, pitää tehdä se shoutoutti. Kanava esittely. No voi elämä mä... Muuten tää mun video saattaa vähän pitää. Äänes. Noin. Nyt se näyttää ehkä katapultilta. Eikös katapultissa ole tässä sellaiset ihme narut? Mitä tää nyt sekoilee tää? Okei. Tuohon noin. No mitä ihmettä tää kakka tekee? Oh shit. Aika loppuu. Noin. Nyt se näyttää ehkä. Noin kerkäsin nämä. No, ready. Ei, rikki siinä. Mikä tää on? Hyi. Ai niin, Fire unohtu. No ei tarvitse toki. Unohtaa puupi. No sori jos tässä on taustalla tai ääni tai häiritsee. Vähän se. Sitten. Tää on superpuup. Tää ei oo mikään katapultti. No niin, nyt on legendary. Legendary. No hyi. No puup. Tulisiko joku hieno? Tää on ihan yritystä on. Tää. No hyi. No puup. En mä tiedä. Tää on ihan nätti. Aika ok. Tää on nätti. Hyi. En tykkää sitä. Tää on hyvä. Ui, me voitettiin. Osataan silleen nopea. Mitä me voitettiin? GG. Se bugas. Me voitettiin. Hei, me voitettiin, hei. Miten tää on mahdollista? En tiedä. Me voitettiin mun rumalla teoksella. Sä et edes auttanut siinä, mä tein sen yksin periaatteessa. Juus, mä tein sen maidon siihen. No joo. No joo, mut se on sitten ensi videon moro. Muistakaa tilata ja kommentoida noita Peliehdotuksia. ei peliehdotuksia, vaan kommentoikaa mitä piditte videosta ja kaikki tällaista. Juu, Ja no, muuten sanotaanko tähän nyt siitä yhdestä. mistä yhdestä?
Siitä, mikä me järjestit. Joka sä järjestit. Järjestys. Järjestin. Joo, no mut moro.